Sä tarvit tällaisen kukkatuen, jos sä tykkäät kukista. Tää tehdään savesta, jota ei tarvi polttaa uunissa. Ota pala itse kovettuvaa savea ja pyörittele sitä käsissä. Kaulitse sitten pallura noin 0,5 sentin paksuiseksi levyksi. Laita maljakko tai lasipurkki ylös alaisin savilevyn päälle ja paina sitä niin, että saveen tulee rinkula. Savi kutistuu vähän kuivuessaan, joten tää rinkula ei asetu ihan täydellisesti maljakkoon, mutta se silti auttaa pitämään kukkatuen paikoillaan. Leikkaa terävällä veitsellä saven reunoja pois. Ota sitten vesilasiin vähän vettä ja kostuta sormenpäät. Viimeistele saven reunat sileiksi molemmin puolin. Tee saveen pillin ja grillitikun avulla erikokoisia reikiä. Viimeistele reikien reunat kostutetuilla sormilla. Käännä työ toisinpäin ja viimeistele kaikki reunat myös siltä puolelta. Anna työn kuivua pari päivää, kunnes se on ihan kova. Sivele sitten pintaan lakkaa, joka jättää työhön kiiltävän ja veden kestävän pinnan. Anna kuivua vuorokauden. Sit vaan laita kukkatuki maljakon päälle ja pujata kukat reikien läpi. Tästä tuli niin söpö ja tosi käytännöllinen. Mitä sä tykkäät, tekisit sä itse?